oli aika, jolloin jääkiekkoa pelaava maailma oli hyvin erilainen. NHL:ssä 95% pelaajista olivat kanadalaisia ja ne loputkin yhdysvaltalaisia. Eurooppalaisia ei yhtään näköpiirissä. Elettiin 1970-luvun alkua. Pohjois-amerikkalaisesta näkövinkkelistä oli itsestään selvää, että eurooppalaiset pelaajat eivät koskaan pystyisi olemaan riittävän hyviä pelaamaan NHL:ssä. Ja ihan samaan tapaan, vähän erilaisesta näkökulmasta, eurooppalaisilla oli sellainen yleinen itsestäänselvyys mielessä, että NHL-pelaajat vain ovat ylivoimaisia. Ei niitä voi verrata mitenkään eurooppalaisiin amatööreihin. Nykyään kuitenkin tiedämme, että 1/4 NHL-pelaajista on eurooppalaisia. Lisäksi 4 vuoden välein Naganon kisoista 98 lähtien olympialaisissa NHL-pelaajat ovat voineet osallistua niihin ammattilaisina. Mantereiden välinen yhteys on selkeä. Nuoret pelaajat, heistä voi tulla NHL-tähtiä ihan siinä, missä pohjois-amerikkalaisistakin nuorista pelaajista, jos vain taitoa ja määrätietoisuutta riittää. Tilanne oli kuitenkin hyvin pitkään erilainen. Kansainvälinen seene jääkiekon osalta lähtien aina 20-luvulta meinasi sitä, että Kanada toi MM-kisoihin vuosittain amatöörijoukkueen ja voitti ne. Ihan sama, keitä eurooppalaisilla joukkueilla oli riveissään. Tähän tuli kuitenkin alkaen vuodesta 1954 muutos, kun uusi maajoukkue astui kehiin. Erään nousevan supervallan yritys nousta jokaisessa urheilulajissa maailman parhaaksi osallistui siihen myös jääkiekon kanssa, ja näin Neuvostoliiton maajoukkue alkoi yhtäkkiä voittamaan ennen näkemättömällä tavalla pelejä. Kun 60-luvun lopulle tultaessa he olivat jo ehtineet voittaa lähes kaiken, kanadalaiset tekivät protestin kansainväliselle jääkiekkoliitolle siitä, että he saisivat käyttää NHL-pelaajia myös MM-kisoissa. Tätä ei sallittu. Ja näin Kanada alkoi boikotoimaan MM-kisoja. Kansainvälistä jääkiekkoliittoa pelotti Pohjois-Amerikan ammattilaiset, jotka, jos he antaisivat heidän osallistua ja antaa heidän pelata Kanadan rivieissä, se tarkoittaisi heidän mielestään sitä, että he tulisivat voittamaan jokaiset kisat ylivoimaisesti, jolloin kilpailullisuus katoaisi. Ja näin yhä NHL-pelaajien täyttä ylivaltaa pidettiin itsestään selvänä, vaikka itse asiassa ikinä aikaisemmin NHL:n parhaat pelaajat eivät olleet kohdanneet Euroopan parhaita pelaajia. Kuitenkin piakkoin jo boikotin alkamisesta lähtenyt järjestely, pitkä vuosia kestänyt järjestely, huipentui siihen, että Neuvostoliiton maajoukkueen ja Kanadan parhaista NHL-pelaajista kootun joukkueen välinen ottelusarja saatiin syksyllä 1972, joka kulkee nimellä Summit Series. Ottelusarja, mikä piti olla selkein ikinä. Kaikki mahdolliset asiantuntijat Pohjois-Amerikasta ennustivat, että suurella todennäköisyydellä neuvostoliittolaiset eivät tulisi saamaan yhtäkään voittoa koko ottelusarjassa. Kuitenkin neuvostojoukkue järkytti kanadalaisia pahemman kerran ja onnistui vetämään ottelusarjan erittäin tiukille kaikkien ennakko-odotusten vastaisesti. Kanadan sen aikaisista
parhaimmista käytettävissä olevista NHL-pelaajista koottu joukkue onnistui lopulta voittamaan ottelusarjan 4-3 voitoin, kun koko ottelusarjan maaliero oli Neuvostoliiton hyväksi 32-31. Tämä ottelusarja muistetaan vielä nykyäänkin koko lajin tärkeimpänä sarjana, mitä ikinä on pelattu, koska se avasi ovet ja käsitykset siitä, mikä olikaan eurooppalaisen jääkiekkoilun todellinen taso. Lähes välittömästi alettiin kaavailla ottelusarjoja NHL-joukkueiden, eurooppalaisten seurajoukkueiden välillä sekä uusia kansainvälisiä turnauksia, joista tunnetuimpana Canada Cup. The Soviet Union has defeated Team Canada 8-1 in the Canada Cup. We had Wayne Gretzky, Guy Lafleur, Gilbert Perreault, but they whipped us so bad. The Soviet team has defeated the defending Stanley Cup champion, the first time ever. They've outscored the opposition 42-5. Can't compete, it's just too difficult. The big red machine gets rolling, they're mighty hard to stop. One man and a goalie to beat, drops it back, Kruzak scores! Oh. You know, the Russians are so darn good. Here suddenly there was a team that actually could beat Team Canada, and the hockey players were all considered as heroes, and hockey itself became tremendously popular in the country. Vuonna 1977 kansainvälinen jääkiekkoliitto purki ammattilaispelaajien totaalisen poissulkemiskiellon, ja Kanada aloitti uudelleen osallistumisen MM-kisoihin. Yli 40 vuotta myöhemmin kehitys johti siihen, että NHL-pelaajat ovat jo osallistuneet 5 olympialaisiin peräkkäin, ja että NHL:n koko pelaajamassa koostuu enää puoliksi kanadalaisista, neljänneksen yhdysvaltalaisista ja neljänneksen eurooppalaisista. With the first selection, the Atlanta Thrashers are pleased to select from the Russian Division I Spartak Moscow, Ilya Kovalchuk. Neil Yakupov. Mutta samaan aikaan, kun me muistamme nykypäivän eurooppalaiset tähdet, olivat ne sitten suomalaisia tai muita, niin ketkä muistavat niitä pelaajia, jotka pystyivät antamaan vastuksen Kanadalle siinä kyseisessä ottelusarjassa, ja ketkä loivat kulmakiven ja perustan sille, mitä nämä pelaajat tulisivat saavuttamaan silloin 72 sitä ennen, ja ketkä sitä pitivät yllä sen jälkeen. Sen tulen tässä videossa näyttämään ja kertomaan. NHL 16 pelin pelaajan luonti ominaisuuksien avulla. Olen kerännyt tähän videoon yleiskatsauksen Neuvostoliiton jääkiekon historiasta sekä 25 tiettyillä kriteereillä valituista pelaajista, yhteensä 2 maalivahdista, 7 puolustajasta ja 16 hyökkääjästä kasatun kollaasin, jossa vuosien tutkimuksen seurauksena luodut pelaajat kertovat teille, millaisia he olivat pelaajina. Tämä on mun teknisen luovuuden huipentuma NHL:n kokonaisuuksien osalta. NHL 16 ultimaalinen legendavideo, Neuvostoliiton kaikkien aikojen maajoukkue. Neuvostoliiton jääkiekohistoria alkaa toisen maailmansodan jälkeen, jolloin Neuvostoliitossa päätettiin todellakin, että maan pitäisi olla paras kaikissa mahdollisissa urheilulajeissa, jotta se pönkittäisi kommunistisen järjestelmän ylivaltaa maailman muiden valtioiden silmissä, kun he näkisivät neuvostoliittolaisten urheilijoiden menestyvän. Tähän kuvaan sattumalta liittyy jääkiekko. Siinä piakkoin toisen maailmansodan jälkeen, kun sen aikaiset huippujääpalloilijat tutustuivat siihen vierailumatkalla Lontoossa. Kremlissä oltiin myös kuultu tästä lajista, joka oli erittäin suosittu Kanadassa
ja sitä pelattiin ammattilaislajina Yhdysvalloissa. Ja Kanada kun vielä oli siinä pahimman kylmän sodan vihollisen Yhdysvaltojen yläpuolella, niin projekti niin sanotusti pääsi vauhtiin. Ja aika lailla jo muutamassa vuodessa nämä huippujääpalloilijat olivat jo ehtineet jalostaa itsestään pesun kestäviä jääkiekkoilijoita. Tämä projekti kuitenkin otti selkeää takapakkia, kun lento-onnettomuus, jos te mietitte, että Jaroslavlin lentoturma oli jossakin määrin uusi juttu Venäjällä, niin valitettavasti olitte väärässä, nimittäin 1950 käytännössä lähes kaikki sen aikaiset parhaimmat jääpallo kautta jääkiekkopelaajat Neuvostoliitossa menehtyivät. Tämä pieni ydinjoukko joutui siis lähtemään niin sanotusti uudelleen kasautumaan siitä, ja projekti venyi vuoteen 1954, jolloin maa pelasi ensimmäiset viralliset maaottelunsa. Heti ensimmäinen ottelu näytti sen, mitä tuleman oli pitää, koska 8-1 Neuvostoliitto Suomi. Neuvostoliitto oli päivästä yksi lähtien käytännössä teknisesti aivan ylivertainen muihin maihin nähden. Ja tämä otti hieman hitaan lähdön vielä 50-luvulta, kun sieltä tuli vain muutamia maailmanmestaruuksia ja 56 olympiakulta, kunnes 1963-1972 Neuvostoliitto voitti 9 peräkkäistä maailmanmestaruutta ja siihen 72 olympiakullan päälle. Lopulta Neuvostoliitto pelasi 33 MM-kisoissa, eikä kertaakaan koko tuona aikana jäänyt ilman mitalia. Neuvostoliiton maajoukkojen ylivalta kansainvälisillä kentillä perustui ensinnäkin ehkä jopa luonnollisesti semmoisten aineiden käyttöön, joiden salliminen ei ole nykypäivänä enää ihan soveliasta, mutta myös äärimmäiseen. Tämä nyt ei tietenkään ole mitenkään todistettua, mutta sen lisäksi äärimmäiseen harjoitteluun. Kaikki pelaajat olivat kuntotasollisesti parempia kuin mitä kenelläkään muulla maalla oli edes läheskään tarjota. The quantity of training was probably twice that of hockey players in other countries. Sen lisäksi kaikki harjoitukset olivat niin ainutlaatuisia, että se kehitti pelaajien teknistä osaamista ja koordinaatiota paremmin kuin mikään normaali harjoitus. Kaiken tämän takana oli mullistava pelifilosofi Anatoli Tarasov, jolla oli aivan ainutlaatuinen visio tästä pelistä. Ja vaikka jotkut tempaukset saattavat jotenkin vaikuttaa hölmistyttäviltä, niin ne ainakin toimivat. Tietysti kyse oli perinpohjin sen aikaisesta kommunistisesta järjestelmästä. Kyllä nyt voisi väittää, että jos ketä tahansa pidetään 11 kuukautta vuodessa käytännössä harjoitusleirillä, niin kyllä siinä väkisinkin alkaa oppimaan sitä, että miten pelataan niin sanotusti yhtenä joukkiona, niin kuin Tarasov oli lanseerannut jo ihan sieltä alusta lähtien. Järjestelmä oli raaka ja armoton, mutta jääkiekossa se tuotti tuloksia. Tarasovin keskeinen idea jääkiekon suhteen oli nimenomaan se joukkuepelinä näkeminen. Ja tämä perustui seuraavaan faktaan. In Soviet hockey, the lines stay together at five-man units. They like to keep a line and the two defensemen together for as long as they possibly can. Samat pelaajat siis pelasivat ehkä jopa vuosia toistensa kanssa. Ja siinä kyllä väkisinkin alkaa jonkinlainen semmoinen sisäinen kemia siinä pelissä syntyä. Näitä pelaajayhdistelmiä, jotka pysyivät pitkään kasassa ja jotka tekivät tulosta
sanan varsinaisessa merkityksessä. Näitä kutsuttiin troikiksi. Neuvostoliiton jääkiekosta on hyökkäysketjujen osalta löydettävissä suuria troikkia kaikilta vuosikymmeniltä, kun tämä joukkue oli käytännössä virallisesti olemassa. 50, 60, 70 ja 80-luvulle liittyy jokaiseen oma suuri troikkansa. Ja nämä tulen esittelemään. Mitä kun mä käyn? Ikki uutta. Mä oon lärin onnen esiin bakom. Mä käyn on vedän. Och där ner vi startar. Jag tog 14 sekunder den här gången. Ja tähän pelin olennaisena osana kuului se, että joukkueessa yksilöillä ei ollut loppujen lopuksi väliä. Tämä kuvastaa joukkueessa niitä huonoja puolia ja mihin nykypäivän jääkiekossa ja valmennuksessa nimenomaan keskitytään. Yksilövalmennukseen. Ja tuohon aikaan se oli siitä kaukana. Jos yksilö yritti uhmata järjestelmää, niin yksilö kirjaimellisesti pystyttiin hävittämään siitä. That sucker you tried to play for our enemies. You know what can do is you send you to Siberia, you never get out. Neuvostopelaajan arki oli kovaa treeniä, ei muuta. Ja kaiken kaikkiaan mitään muuta kuin menestystä ja tässä tapauksessa kultamitaleita ja voittoja. Niitä vain ei hyväksytty. Lopulta nämä seuraavat 25 pelaajaa ovat se lopullinen tuote siitä järjestelmästä. Mitä se toi? Kaiken niiden huonojen puolien lisäksi sieltä nousee se koko ydinajattelu sen taitopelaamisen suhteen. Miksi venäläisistä sanotaan, että he ovat muka niin taitavia? Ja nykypäivän huippupelaajiin pystytte varmasti löytämään näistä jotain selkeitä yhteyksiä. Joten aloitetaan maalivahdeista, sen jälkeen puolustajat ja hyökkääjät. Kyseiset pelaajat esitellään pakkipareittain, hyökkäysketjustain, aikajärjestyksessä ja näiden parien ja ketjujen sisällä kokonaisuuksien mukaan. Kaksi legendaarisinta maalivahtia Neuvostoliiton jääkiekkoilussa ovat Viktor Konovalenko ja Vladislav Tretjak. Viktor Konovalenko pelasi Neuvostoliiton maajoukkueessa vuosina 1960-71 voittain yhteensä 9 arvokisat maalivahtina. Yhteensä 118 pelattua ottelua on toisiksi eniten ylivoimaisen ykkösen Vladislav Tretjakin jälkeen. Valittiin MM-kisojen All-Starsin maalivahdin paikalle 1970 ja kuuluu IIHF:n Hall of Fameen. Mun on tästä Konovalenkosta ei ole oikein muuta sanottavaa kuin se, että oli aika lyhyt. Ja kun te tässä näette tämän ensimmäisen dion, niin toivon, että ette keskity statsiin, koska mulla ei ollut tästä oikeasti mitään muuta aavistusta, mutta tämän jätkän oli pakko olla täällä. Ja sitten, nyt te näette tuossa tuon ikämerkinnän, joka on Viktor Konovalenkolla 32. Ja se meinaa nyt sitä, että se on lähes kaikissa tapauksissa, mitä mä yritin saada sen vastaamaan totuutta. Se tarkoittaa joko yksi, sitä ikää, minkä ikäisenä ura maajoukkueessa päättyi, tai kaksi, minkä ikäisenä oli viimeistä kertaa lähdössä kauteen NHL-tulokkaana, mutta suurimmalle osalle näistä pelaajista NHL ei ollut ikinä edes realistinen vaihtoehto. Sen sijaan Vladislav Tretjak on omassa luokassaan. Maajoukkuessa 1969-84 14 arvokisavoittoa. Se on enemmän kuin kenelläkään näistä esiteltävistä pelaajista. Kolminkertainen MM-kisojen All-Stars maalivahti. Nelinkertainen MM-kisojen paras maalivahti. Plus 1981 Kanada Cupin MVP. Niin myös IIHF:n Hall of Fameissa kuin oli ensimmäinen pelaaja Hall of Famein historiassa,
joka lisättiin kunniagalleriaan ei-kanadalaisena pelaajana 1989. Lähes 300 pelattua ottelua maajoukkueessa, 291 ottelua. Ketään venäläistä ei kunnioitettu kanadalaisten silmissä yhtä paljon kuin Tretjakia. Vuosina 78-83 pelasi 45 peliä ilman yhtäkään tappiota MM-kisoissa. By far ikinä siis paras maalivahti, joka ei pelannut yhtäkään peliä NHL:ssä. Mutta sen sijaan valmensi Ed Belfourin ja Dominic Hasekin Chicagossa Hall of Fame-tason maalivahdeiksi. Ja tietysti Tretjak pelasi NHL-pelaaja vastaan kuitenkin. Todellakin Tretjak on yksi parhaista maalivahdeista ikinä. Siirryttäessä puolustajiin aloitetaan samantien 60-luvulta, jossa kaksi legendaarisinta neuvostopuolustajaa olivat Aleksander Ragulin ja Vitali Davidov. Pakkipareista mulla ei ole selkeitä tilastoja, että kuinka monta ottelua tämä kyseinen pari esimerkiksi pelasi yhdessä niin sanotusti, vaan näitä pitää enemmän käsitellä yksilöinä sitten kuin noita hyökkäysketjuja. Mutta tosta huomaa jo aika lailla ton pakkiparin idean. Davidov oli se selkeä puolustusspesialisti ja Ragulin otti enemmän roolia ja oli näyttävämpi, koska sen fyysinen peli oli itse asiassa parempaa kuin mitä kenelläkään muulla sen aikaisessa maajoukkueessa. Nämä pelaajat täydensi toisiaan hyvin ja sen takia ne on jäänyt historiaan. Davidov oli poissa 1972 Samitsiirisistä ja se oli kova menetys Neuvostoliitolle siihen aikaan. 72 Samitsiirisistä voitaisiin heittää se Kanadan puolelta argumentti, että eihän meillä ollut Bobby Orria loukkaantuneena tai Bobby Hullia, joka oli tehnyt VHA-sopimuksen. Mutta ei Neuvostoliitollakaan ollut Davidovia ja toista tähtipelaajaa, joka mainitaan myöhemmin. Joten sinällänsä sekin oli tasan siinä sarjassa. Pelaajan menetykset siis. Vitali Davidov näistä ensimmäisenä. Maajoukkueessa 1961-72. 11 vuotta maajoukkueessa. 11 arvokisakultaa. Pakkien MVP 1966 MM-kisoissa on valittu IIHF:n Hall of Famein. 178 maaottelua, joissa 8 maalia. Ei siis paljon maaleja tehnyt, mutta Davidovilla oli ominaista se, että ei sen tarvinnut. Se oli tyypillinen 60-luvun pakki. 11 eniten pelejä pakille oli 60-luvulle ja näin ollen olosuhteet sanottuna aika paljon, koska luonnollisesti pelit vaan lisääntyi ja lisääntyi, mitä myöhemmälle ajalle mentiin. 80-luvun lopulla niitä oli jo ihan älyttömästi. Ja nyt kun te näette tämän ensimmäisen pakin tässä näin, ja sen arvioidut statsit, mitkä mä oon tehnyt sillä suhteuttamissysteemillä, että otetaan yksi ominaisuus ja laitetaan oman mielipiteen mukaan pelaajat järjestykseen, ykkönen, kakkonen, kolmonen, ketkä on siinä parhaita ja niin edelleen. Ja lopulta niistä muodostuu kokonaisuus. Tästä voisi yhden semmoisen simppelin jutun sanoa tähän alkuun. Tää on tämmönen sisäpiirin vitsi, mikä just liittyy Neuvostoliiton jääkiekkoiluun tämän koko videon ajan näissä statseissa. Ja se on kunto, joka on Davidovilla 95. Alun perin, kun mä aloin tekemään näitä legendoja NHL 12, missä mä tein nää Neuvostoliiton legendat jo silloin, niin mulla oli kaikilla 99 kestävyys ja 99 kunto melkeinpä. Ja 99 paineensietokyky. Ja sehän on ihan epärealistista nyt tähän vielä, mutta mä päätin vielä vähän liioitella sitä kuntotasoa, koska todellakin nämä neuvostopelaajat oli todella hyvässä kunnossa sen jatkuvan rääkin, voisi sanoa, mutta siis treenauksen takia, niin kyllä ne siksi sen ansaitsee olla vähän pykälää enemmän kuin muilla. Tässä joukkuessa on vaan yksi pelaaja, jolla on alle 90 kunto, ja siihen tulee myöhemmin ja sille tulee omat perustelunsa. Mutta muuten kaikki, jopa hyökkääjät,
menee kuntotasolla 90, 92 tai 95. Davidovin jälkeen Aleksander Ragulin oli siis se aikansa niin sanotusti Shea Weber. Brutaali voima. Tähän tullaan kohta. Maajoukkueessa 1960-1973 myös 11 kultaa. Puolustajien MVP 1965 kisoissa ja peräti viisinkertainen puolustajien All-Stars-pakki MM-kisoista. IIHF:n Hall of Fameissa 239 peliä, joissa 29 maalia. Se on seitsemänneksi eniten kaikille pakeille Neuvostoliiton maajoukkuessa ikinä. Todellakin, tämä Ragulin, tämä muistuu suomalaisissa lätkäfraaseissa mieleen nykyäänkin, koska todellakin tätä suomalaiset eniten pelkäs lätkäpeleissä 60-luvulla. Tämä on sen kuuluisan Venäjän karhun ruumiin listuma. Hidas, kova veto, erittäin hyvä omassa päässä. Ja silti itse asiassa aika jäähytön pelaaja. Ja kaiken hyvän lisäksi oli Venäjän tiimin ultimaalinen playboykin vielä siihen lisäksi. Ja yleisesti, tästä löytyy juttu kyllä, mutta yleisesti Ragulin on tunnustettu parhaimmaksi 60-luvun puolustajaksi kansainvälisellä näyttämöllä. Ja siitä hyvästä teki Forsberg ja Granulit ja pääsi Venäjällä postimerkkiin. Tittelinä urheilulegenda. Sopii kuvaan. 1970-luvun Neuvostoliiton puolustusta hallitsi kaksi hahmoa. Ja ne olivat Valeri Vasiljev ja Vladimir Lutsenko. Lutsenko, huikea poikkeus, nimi ei pääty V-kirjaimeen. Mutta kaiken kaikkiaan niin tästäkin pakkiparista huomaa, että kumpi oli se offensiivisempi ja kumpi oli enemmän puolustavampi ja kumpi oli myös selkeästi fyysisempi. Ja myöskin paljon nopeampi ja parempi luistelija. Selkeät erot havaittavissa. Ja molemmat näistä on siis absoluuttisia legendoja, jotka niitti mainetta just niillä osa-alueilla, missä ne oli etenkin erittäin hyviä. Tämä pakkipari pelasi usein yhdessä, ja he olivat sen 70-luvun troikan takana ja muodostivat näin ollen niin sanotun viisikon. Vaikka loppujen lopuksi kummatkin oli puolustavia puolustajia, mutta siihen aikaan lähes kaikki puolustajat olivat, lukuun ottamatta pienen pieniä poikkeuksia, niin kuin esimerkiksi Bobby Orr ja Red Kelly, mutta ne oli NHL:ssä. Euroopassa lähes kaikkien puolustajien rooli oli aika simppeli. He oli puolustavia puolustajia aika lailla kaikki. Vladimir Lutsenko näistä ensimmäisenä. Maajoukkueessa 1967-80 voittain 10 arvokisat. Ei mitään kunniamainintoja, ei ole edes IIHF:n Hall of Fameista ja Lutsenko, mutta silti 281 peliä ja 34 maalia maajoukkueessa, neljänneksi eniten pelejä pakille. Ja jos johonkin moderniin NHL-legendaan Lutsenkoa pitäisi verrata, niin se olisi Niklas Lidström. Kukaan ei ikinä missään vaiheessa kunnolla huomioinut tämän äijän suorituksia näissä peleissä. Ei se saanut mitään semmoista kunnon tunnustusta. Mutta koska? Se johtui just siitä, koska sen peli, se oli näkymätön niissä peleissä. Se on puolustajana yleensä hyvä asia, varsinkin siihen aikaan. 70-luvulla kukaan ei huomannut niitä pieniä asioita, mitä Lutsenko teki aina oikein. Puolustuksellinen peliäly on paras, mitä Neuvostoliiton jääkiekkoilu ikinä sai kokea. Pelas 14 kautta maajoukkueessa, fiksusti, tyylillä ja puhtaasti. Täytyy myös tässä vaiheessa semmonen toinen pieni juttu sanoa tuosta tappelutaidosta, mikä on myös omanlaisensa vitsi tässä. Et sekin on myös todella monella venäläisellä aika huono tässä joukkueessa. Sehän tuli juttu myöten sieltä Sami Zirisin suhteen semmonen juttu, että päävalmentajahan nimenomaan pisti pelaajat ottamaan nyrkkeilytunteja, kun ne meni Kanadaa vastaan pelaamaan, koska niillä ei ollut semmoista kokemusta ja kansainvälisessä jääkiekossa niin kaikenlainen tämmöinen kunnon fyysisyys niin oli ihan gone. Niin muistaakseni paras tappelutaito koko tiimistä taisi olla 7-5, taisi olla vaan yhdellä äijällä 7-5. Arvatkaas kuka se on, se on tämä seuraava esiteltävä pelaaja, eli Valeri Vasiljev. Valeri Vasiljev
maajoukkueesta 1970-82. 11 arvokisa kultaista. Kattokaa nyt, siis miettikää, kun mä luettelen näitä kultamitalien määriä näille kaikille pelaajille. Se on ihan järkyttävä. MM-kisojen pakkien MVP 3 kertaa. MM-kisojen All-Starsissa 5 kertaa. IIHF:n Hall of Famessa 285 peliä, 43 maalia, kolmanneksi eniten pelejä pakille. Ja Valeri Vasiljev muistetaan kovimpana taklaajana Neuvostoliiton jääkiekon historiassa. Loistava puolustaja 70-luvulla, omassa päässä virheetön ja yllättävästi myös hyvin liikkuva. Se oli poikkeuksellista sen ajan puolustajille, että ne osas myös luistella, vaikka ei tämän Vasiljevin ketteryys ei ihan kuitenkaan samalla tasolla ollut kuin sitten nopeus ja kiihtyvyys. Tästä nyt ollaan edetty, koska nyt ollaan edetty 70-luvun kärkipuolustaja, niin ei ole ihme, että Vasiljev on kahden 60-luvun pakin parhaat puolet, eli Ragulin ja Davydov samassa paketissa. Vasiljev oli jo valmiiksi fyysisessä pelissä valovuoden kaikkia muita neuvostopelaajia edellä, mutta aiemmin esitelty, eli just nimenomaan Vitali Davydov koulutti Vasiljevin myös loistavaksi sijoittumisessa. Vasiljevista tuli maajoukkueen sielu ja toimi kapteenina vuosina, kuten 1981 Kanada Cupissa, jossa ne jyräs Kanadan parhaat NHL-pelaajat 8-1 finaalissa. Tultais 80-luvulle, alkoi nousee taas ihan uusi eliittipakkipari. Ja se pakkipari oli Kasatonov Fetisov. Kuuluisen KLM-ketjun takana. Sitä pitäisi oikeasti käsitellä pelkkänä viisikkona, mutta tästä pakkipari heti kärkeen. 7-2, they played together for so long that they know each other's moves instinctively, and when one goes in, the other kind of trails back, and it just works. Batista to Kasatonov, shoots, he scores! Näistä ensimmäisenä Aleksei Kasatonov. Maajoukkueessa 1979 aina vuoteen 91. 8 arvokisa kultaa tai voittoa, miten se nyt ottaa. Pakkien MVP 1983 MM-kisoissa ja jälleen moninkertainen, viisinkertainen All-Stars-pakki MM-kisoista IIHF:n Hall of Famessa. Yhtä peliä vaille 300 maaottelua. 56 maalia ja toiseksi eniten pelejä pakille. Arvatkaas kuka on se, milloin eniten niitä pelejä? Hän tulee kohta. Mutta tämä Kasatonov niin muistetaan konservatiivina ja kommunistina vähän enemmän kuin nämä muut. Ja kun Kasatonov eli siinä just sen murroksen kynnyksellä silloin glasnostin aikaan, niin toisin kuin nämä muut huippupelaajat, niin kuin esim. Fetisov just kärkipäässä, niin yhtäkkiä puolustikin sitä kommunistista systeemiä. Että siksi nämä mielipiteet Kasatonovista nyt on vähän vaihdellut tästä aikojen mittaan, mutta silti yksi 80-luvun kärkipuolustajista. Ja pääsi paketoimaan uransa muutaman sadan pelin NHL-veteraaninakin vielä siihen päälle. Aleksei Kasatonov, with a defender's most important ability to read the intentions of his adversaries. Mutta vielä Kasatonoviakin niin paljon legendaarisempi ja legendaarisin puolustaja Neuvostoliiton lätkässä, ellei jopa kaikista legendaarisin pelaaja ylipäätään. Jos ei legendaarisin, niin ehdottomasti tärkein. Vyacheslav Fetisov. Maajoukkue 7-7 vuodesta lähtien vuoteen 91 10 arvokisavoittoa. MM-kisojen paras puolustaja 5 kertaa. All-Starsissa 9 kertaa. Huomaa siitä, että miten nyt ollaan jollain ihan eri tasolla. Sen lisäksi oli myös 1987 Kanada Cupin tähdistössä Ray Borgin rinnalla. IIHF:n Hall of Famein ja hyvin poikkeuksellisesti. Vyacheslav Fetisov on valittu myös Hockey Hall of Famein. Ja silloin vielä 2 Stanley Cupiakin Detroitista siihen päälle. 309 maaottelua. 95 maalia pakille. No se on kyllä ihan ylivoimainen. Fetisov, siis paras puolustaja Neuvostoliiton jääkiekon historiassa, on myös kaikista tärkein linkki siihen, millainen systeemi venäläisellä on nykyään NHL-pelaajan suhteen. Ennen Fetisovia systeemi oli sama kuin Original Six-ajan NHL:ssä.
Eli pakit puolustaa ja hyökkäjät tekee maaleja, mut Fetisov, siis mullisti neuvostoliittolaisen pelifilosofia, niin kuin Bobby Orr 60-luvun lopulla, mut nyt huomataan taas, no niin, Neuvostoliitto 15 vuotta jäljessä, 10 vuotta jäljessä, mutta siis mullisti sen pelifilosofian tekemällä kasapäin maaleja, vaikka se oli pakki. Ja se sai siitä nuhteita, kyllä, mut kaiken kaikkiaan täydellinen puolustaja minkä tahansa aikakauden standardeilla. Slava Fetisov muistetaan yhtenä parhaasta puolustajista jääkiekkohistoriassa ja yhtenä koko urheiluseenin tärkeimmistä poliittisista vaikuttajista. Ja se oli sitä jo peliuransa aikana. Joten kaiken kaikkiaan niin mulla on vielä tähän katsottavaa. Se on niin sanotusti se 7. pakki ja 16. hyökkääjä, jotka mä tungin tänne. Ja ne oli semmoset jätkät kuin Vasili Pervuhin ja Vyacheslav Starshinov. Joku voisi miettiä, että tuo Starshinov olisi kyllä ansainnut paikan jossain ketjussa, koska se oli niin hyvä, mutta silti mä en löytänyt sille semmoista kunnollista paikkaa noista ketjuista. Ja mä otin ton Pervuhinin, koska sillä oli vaan niin paljon pelejä ja se vaikutti hyvältä ja se lopulta olikin hyvä. Joten käydään toi Pervuhin ensin. Maajoukkueesta 1976-89. 8 arvokisavoittoa. Ei mitään mainintoja. Ei mitään kunniamainintoja. Vähän niinku Lutsenko, mutta Lutsenko on itsessään paljon legendaarisempi kuin Pervuhin. Enemmän pelejä ja enemmän myöskin semmoista legacyä. Ei nyt mitään NHL-legacyä hyvin, mutta siis muuten niinku siis perintöä legacy. Nyt nopeat käännökset. 280 maaottelua, 22 maalia. Kuudenneksi eniten pelejä pakille. Ja tässä nyt tulee tämän Pervuhinin ominaisuuksista. Kaikista selkeimmin nousee esille se, että se on ainoa pakki, jolla on 95 kurinalaisuus täältä. Siis tämä Pervuhin oli siis ihan siis täysin jäähytön käytännössä. 78 peliä MM-kisoissa, eli melkein kokonainen kausi. Niin kuin esimerkiksi NHL, mutta se oli MM-kisoissa. Ja otti 4-2. 4. Se on pakille ihan törkeen vähän. Pysty pitämään 6 vuoden tauon, tääkin oli jänskä. Siis piti 6 vuotta taukoa ammattilätkästä. Ja sen jälkeen se palasi pelaa Venäjän Superliigaa. Ja se pelasi 43-vuotiaaksi asti. Se oli vähän niinku silleen, tässä tulee tää neuvostoliittolainen ikäsysteemi, koska Tarasovin alkuperäisessä filosofiassa biologinen kello oli hyvin tärkeä tekijä. Ja sen lisäksi mehän tiedetään tää niinku ihmisistä yleisesti, että siinä 25 jälkeen niin kaikkien kehot alkaa rappeutua enemmän tai vähemmän. Ja tää näkyy sitten lätkäpelaissa siten, että ei se fysiikka toimi. Sen takia huippu-urheilijoita ei paljon näe, jotka on yli 40. Ne on ikään kuin semmosia biologisen kellon ihmeitä. Ja neuvostoliittolaisessa filosofiassa tää oli todella tärkeetä, että yleensä jos pelaaja täytti 33 vuotta, niin hups, lensit maajoukkueesta. Ja tää semmonen juttu vähän sitten muuttui sitten, kun Neuvostoliitto hajosi, niin sit se Pervuhin sanoi, että mä tuun perhana pelaan vielä, että nyt täällä ei ole mitään säädöksiä. Kuka väittää vastaan, että en saisi pelata, vaikka se pystyi pelaamaan. Ja tää oli just todella semmonen kummallinen juttu filosofian suhteen, kun 1974 Samitsierissä nää neuvostoliittolaiset pelas VHA:n tähdistöjoukkuetta vastaan, missä oli reilusti yli 40 Gordie Howe mukana, joka vaan takoi niitä pisteitä siinä sarjassa, vaikka Neuvostoliitto voitti ne. Selkeesti. 4-1 voitot. Vaikka niillä oli Gordie Howe, vaikka niillä oli Bobby Hulli. Mut joo, se oli Pervuhinin selkeästi tärkeä ominaisuus. Muut näistä ominaisuuksista oli hahmotettu oikeastaan niiden muiden mukaan. Ja mä en nyt löytänyt sitä artikkelia, minkä mä luin joku 3 vuotta sitten tästä Pervuhinista, että minkä takia esimerkiksi tuolla on aggressiivisuus 89, mutta voimakkuus vaan 84, mutta se oli mun paperissa, luki siellä paperissa, niin se täytyy olla jotenkin perusteltu sitten. Mut sit tää toinen, Vyacheslav Starshinov, oli ihan totaalinen maalikone. Siksi sillä on tuo laukaus niin kuin ihan siis selkeästi parhaimpana ominaisuuteen. Mä oon muutenkin vähän aliarvioinut tämän Starshinovin, siis anteeksi jos mä oon niin tehnyt, mutta kun mä suhteutin näitä pelaajia, niin yhtäkkiä se Starshinov vaan jotenkin jäi sinne alas, paitsi laukauksen osalta.
Starsinov pelasi maajoukkueessa 1960-72. Yleensä se pelasi Majorovien veljesten kanssa samassa ketjussa, mutta mun mielestä ne ei ole mitenkään ihmeellisiä. Ei riittänyt näihin top 25, mutta Starsinov ehdottomasti riitti. 10 arvokisavoittoa. MM-kisojen paras hyökkäjä 1965 ja MM-kisojen kaksinkertainen maalipörssin voittaja. Te tiedätte semmosia, jotka on tehnyt sen kerran. Jarkko Immonen esim. Mutta entäs kaksi kertaa? On näitä enemmänkin tässä joukkoissa, mitä tulee olemaan. IIHF Hall of Famous. Miettikää, 182 peliä maajoukkueessa, 149 maalia. Siis se on niinku 0,8 maalia per peli. 14 eniten pelejä hyökkäillä. Mä en muista näitä 14 peliä eniten pelejä hyökkäillä. Näitä mä en tuu enää sanonut noiden ketjujen kanssa toisin kuin pakkien kanssa mä tein. Mut sit mikä tässä Tarsinus oli, niin se oli just nimenomaan se laukominen. Tää jätkä on taas sen pituuskeskiarvo alapuolella. Tän jengin keskipituus on kai joku 178, että se on kyllä aika vähän. Mutta ottaen se aika huomioon, niin olisi se nykypäivän standardeli joku 183, olisiko. Mut silti aika pieni ja loppujen lopuksi Tarsinov, kuten monet, siis te tuutte näistä hyökkäistä huomaamaan, kun tää on eka hyökkäin, minkä mä näytän, niin puolustusstatsit ei oo kauhean hyviä. Starsinov oli sentteri, mut mä oon sen nyt tökännyt vaan 7-8 aloitukset jostain syystä. Sit sen lisäksi niin yleensä tuppaa harhauttaminen olemaan paras statsi kiekon käsittelyssä. Yleensä tuppaa, no tässä ei oo kuitenkin, rannelaukaksi tarkkuus ei oo paras, mutta sit taas toi fyysisyys, niin voimakkuus, tasapaino. Joillain hyviä, mut joillain huonoja. Starsinov itse asiassa tunnettiin siitä, että se oli itse asiassa yllättävän aggressiivinen kokosekseen. Ja osasi taklata, mut silti se ei ota pois sitä faktaa, että miten loppujen lopuksi tyypillisen heikko kaksin kamppailuissa voi ollakaan. Mut loppujen lopuksi silti siis 60-luvun ihan yksi näitä top 3 maalitykkejä, mitä kansainvälisellä CNL nähtiin. Ja jos te, mä tiedän, te mietitte näitä pelaajien taitotasoja ja kaikki näitä muita, että joidenkin mielestä näiden pelaajien kokonaisuudet pitäisi olla paljon parempia. Mut miettikää, tässä on kyse kokonaisuudesta. Puolustus, se oli pakkien hommaa. Starsinov oli, se oli hyökkäin. Ja siksi ne kokonaisuudet ei näillä voi olla niin hyvät. Tretjak oli paras, Fetisov oli toiseksi paras, jos siitä lähdetään. Mut onneksi Tarsinov on myös kaikista huonoin 85-osena, jos siitäkin lähetään. Mut nyt kun aletaan katsoa näitä ketjuja kunnolla, niin esitellään ensimmäinen suuri troikka, josta kaikki oikeastaan lähti. BSB-ketju. Bobrov, Shuvalov, Babich. Aktiivisena virallisesti 54-57, mut siinä vaiheessa ne oli uransa loppupuolella jo. Ne oli koko 40-luvun ollut johtavia jääpallopelaajia. Ja ennen virallisia pelejä oli johtavia lätkäpelaajia vuosia. Mut loppujen lopuksi virallisesti tämä ketju pelasi 48 ottelua, joissa se teki käsittämättömät 128 maalia. Tämä ketju teki 2,7 maalia per peli. Maalit silleen, Bobrov 75 maalia, Shuvalov 37 maalia. Ja Babich vaan 16 maalia. Huomaa siis, että valtaosa niistä oli Bobrovilla. Ja Bobrovilla olikin se absoluuttinen sniperin viitta. Ja sen huomaa noista statsien tasapainosta. Tuosta luistelulaukaus, kädet ja näin ole, että ketkä oli mitäkin siinä ketjussa. Huomaa puolustuksen taas. Laiturilla Babichin puolustus on itse asiassa tämän tiimin paras. Ja roolit on tehty just sen mukaan. Babich oli se todellinen työmies, ja siinä on sentteri, pelirakentaja, kaikista klassisin sentteri, pelirakentaja, mitä voi neuvostoliittolaiset lätkästä löytyy. Datsuk, Fedorov, ne ei oo uusia juttuja. Ja Bobrov, se kaikista klassisin venäläinen sniperi. Ensinnäkin Yevgeni Babich. 2 kultaa. Mutta ei siinä kuitenkaan montaa vuotta tullut pelattu. MM-kulta 5-4, olympiakulta 5-6. Ei mitään mainintoja. Jätkää ei oo IIHF:n Hall of Famessa, koska siinä on, kun semmonen juttu tapahtuu, mitä Babich itselleen teki, niin siinä ei kyllä mun mielestä enää pitäisi antaa mitään kunniamainintoja.
Enkä mäkään sitä tee muuten kuin jääkiekkopelaajana. Voitte ottaa itse selvää, että miksi. Koska mä en sitä videossa pysty sanomaan. 60 peliä maajoukkueessa, 19 maalia. Ja kaiken kaikkiaan, siis todellakin se kuuluisa työmies, ikääntyi vasta, tai siis lopetti maajoukkueuransa vasta 36-vuotiaana. Tää oli myös tämmönen poikkeus, että ne vähän junnas vielä vähän tänne Bobrov-Suvalov-Babic-Akselin kanssa, että he halus vielä vanhoilla päivillään pelata ihan huipulla. Ja ne sai siihen luvan käytännössä, koska ne oli niin hyviä. Babic, niin todellakin tästä huomaa, että no, ihan keskipituinen aikansa nähden, 170 senttiä, Parhaimmat statsit puolustuspäässä. Babic pystyi tekemään käytännössä siis ihan kaiken mahdollisen, mikä venäläiselle laitahyökkääjälle, etenkin hyökkääjä, mutta se, vielä se on laitahyökkääjä, niin hyvin poikkeuksellista siihen aikaan. Mutta sen sijaan enemmän näyttöä löytyy jo sentteriltä, eli Viktor Suvalovilta. Myös kaksi kultaa, niin kuin Babicilla, niin kuin Bobrovilla, koska ne pelasivat niin kuin yhdessä, niin ei näissä ole eroja keskenään. Myöskään Suvalov ei ole saanut mitään kunniamainintoja, ja se on kyllä jo kumma. Tämä jatkaa muuten yhä elossa, siis mä en itsekään usko tätä, mutta se kuvastaa jotain, että jotain tämä jätkä on kyllä elämässään tehnyt oikein. Mutta se, että tämä ei ole ikinä saanut mitään tunnustuksia edes IHF:ltä vielä, on se kumma. 51 peliä maajoukkueessa, 40 maalia. Siis tämä jätkä aloitti sen perinteisen, klassisista venäläisistä kahden suunnan senttereistä koostuvan perinteen, jotka siis on silti niin taitavia, että niitä ei luokitella, niin kuin tässä huomaatte, KH-pelirakentaja, niitä ei luokitella kahden suunnan hyökkäiksi, koska ne oli niin taitavia, koska niistä ennemmin käytetään nimitystä pelirakentaja. Ja nykypäivään tullessa tämä perinne kulminoitui just niihin edellä mainittuihin herroihin, Fedorov, Datsuk. Ja tämä on se niin kuin ensimmäinen prototyyppi niistä. Mitä Suvalovilla oli? Sillä oli pelinäkemystä. Sillä oli kova lämäri. Ja se osasi puolustaa siihen päälle. Ei muuta lisättävää. Ja lisäksi aikanaan Suvalov oli isokokoinen äijä. Hyökkääjäksikin vielä. Siis toi oli siihen aikaan kunnon jättiläinen eurooppalaisella lätkäkentillä. Kun kaikki se on sieltä jääpalosta tullut, niin se on semmosia pikkusia hiiriä, mitä siellä meni. Mutta sen sijaan tää seuraava äijä on kyllä ihan omassa kastissaan legendaarisuuden kanssa. Mä tuun puhua tässä Bobrovista varmaan ikuisuuden tässä. Sevolod Bobrov. Seve Bobrov. Siis, jos te ette ole ikinä kuullut tästä äijästä, niin on se kyllä kumma. Mä osoitan teitä, jokerifanit. Tiedättekö te, minkä nimisessä divisioonassa jokerit pelaa KHL:ssä? Kattokaa huviksi. Menkää. Okei, se on Bobrov-divisioona. Kyllä mä huijasin teitä. Joo, pidin teitä jännityksessä. MM-kisojen hyökkääjä, paras hyökkääjä 1954, eli niissä ekoissa kisoissa, missä Neuvostoliitto pelasi. Kaksinkertainen MM-kisojen maalipörssin voittaja, en ole mikään ihme. Bobrov sentään on IHF Hall of Famessa. Mut nämä maalimäärät, 59 maaottelua, 94 maalia. Siis mitä? Miten? On saanut kuvan postimerkkiin, ei yllätä. Juhlarahaan, ei yllätä. Pelas 1956 talviolympialaisissa, lätkää. Ja Helsingissä 52 kesäolympialaisissa jalkapalloa. Tehden Jugoslaviaa vastaan hattutempun, yhteensä 5 maalia 3 pelissä. Siis tää on niinku, tätä, kun puhutaan ultimaalisesta urheilulahjakkuudesta, niin Venäjällä sitä käsitettä käytetään Bobrovista. Siis se on niinku se ultimaalisin, miten niinku voi mennä. Käytännössä lajinsa paras maassa, sekä jalkapallossa strikerina, maalintekijänä, sekä jääkiekossa että jääpallossa. Eli siis käsitetään myös jalkapallossa maansa historia yhdeksi parhaimmista niinku strikereista, kärkipelaajista, 1900-luvun suurimmista venäläisistä urheilijoista. Bobrov sijoittui listauksessa kolmanneksi Lev Yashinin ja Alex Karelinin jälkeen. Pelaajana hän muistutti eniten aikansa toista suurta maalintekijää, Maurice Rocket Richardia. Ja Bobrov, toisin kuin Pavel Bure, muistetaan alkuperäisenä Russian Rockettina. Ja toisin, kun Richard Bobrov kuitenkin säilytti sen aina sen hermonsa ja
sai maineen karismaattisena johtajana. Ei toi fyysisyys ei ole ihan samaa tasoa kuin Richard, vaikka onkin Bobrovitsa asiassa vähän pitempi kuin Richard, se on kyllä mun mielestä vähän kumma. Mutta se on tyypillinen venäläinen laituri siinä, siis puolustus ja fyysisyys ei ole kyllä mitään ihmeellistä sitten, mutta ei niitten tarvinnutkaan olla, kun laukaus on tota luokkaa, siis huhhuh. Siinä oli kuva muuten tuosta Bobrovista niin kuin valmentajana 70-luvulla, mutta siihen tullaan kohta ennemmin. Ja tämä Bobrov niin on myös huomioitavaa, että Bobrovin tärkeys pelin tuomisessa Venäjälle oli aika lailla sen ansiota, että se oli mukana siinä alkuperäisessä ryhmässä, mistä mä kerroin aiemmin videossa, että ketkä oli katsomassa tää lätkää Lontoossa pelimatkalla Englannissa 40-luvulla. Bobrovin ykkösjuttu siihen aikaan oli jääpallo, niin kuin niiden muidenkin, ja ne näki ekaa kertaa niin kuin jääkiekkoa pelattavaa, ja oli sitä mieltä, että se sopisi heille täydellisesti, se oli kumma juttu. Ja se johtui nimenomaan siitä, että se kenttä oli rajattu. Ja se oli pienikokoisempi, paljon pienempi kuin jääpallossa. Ja neuvostojääpalloilijat muodosti sen ryhmän, joka tulisi jonain päivänä ottamaan mittaa kansainvälisillä areenoilla myös jääkiekossa. Mutta se 1950 lentoonnettomuus poistatti heidän keskuudestaan suuren osan parhaista pelaajista. Projekti viivästy. Mutta niin siinä sitä kävi, mitä mä kerroin aikaisemmin. Bobrov pitää hallussaan yhä monia maalintekoennätyksiä Neuvostoliiton jääkiekossa ja myös Venäjän jääkiekossa. Esimerkiksi 10 maalia yhdessä pelissä. Yli 2 maalia per peli usealla kaudella seurajoukkueessa ja myös maajoukkueessa. Monet ulkomaalaiset valitettavasti muistaa Bobrovin vain maajoukkueen päävalmentajana. Ja tuossa aiemmin mainitussa legendaarisessa Summit-seriessä 1972, niin se oli just siellä päävalmentajana. Kaiken huipuksen maalintekotapa. Nyt tulee kaikki aikojen triviaalitieto. Maalintekotapa, mitä Suomessa kutsutaan vanhanaikaiseksi, kyllä te tiedätte, niin venäjäksi se tarkoittaa maali Bobrovin tapaan. Siis kuvastaa sitä, että millainen perintö Bobrovilla on ja millainen ikoni se on siellä. Voin näistä ominaisuuksista sanoa, että hyvin kuvastaa sitä, että millainen pelaaja. Offensiivisesti, että huikeat syöttäminen, ei se niin edes pitää se Bobrov nyt syöttämään. Se teki maaleja, se oli se homma. Ja sitten toi 95 painiinsietokyky, niin tässä on koko hoidossa vaan kai 4 pelaajaa, joilla on 95 painiinsietokyky. Että aika vähän loppujen lopuksi. Mä nyt koitin tiivistää se näihin ultimaalisempiin legendoihin. Ja sitten ne loput, niin ne ei edes välttämättä tarvinnut sitä 95. Nämä oli Tretiak, Bobrov sekä 2 muuta laituria, mitkä esitellään myöhemmin. Mutta se oli siis 50-luku. Ja tästä hypätään 60-luvulle AAL-ketjuun. Aleksandrov, Almetov, Loktev, joka oli kasassa vuodesta 1959 vuoteen 1966. Nyt on hyvin vahvaa ja voi olla hyvin todennäköistä, että jos te olitte kuullut ton Bobrovin edes sen KHL-divisionan nimenä, niin näistä 3 äijästä ette mahdollisesti ole kuullut yhtään mitään. Pelas nimittäin semmoisella aikakaudella, milloin ne ei ollut ihan huipussaan nämä neuvostoliittolaiset kaiken kaikkiaan. Siellä tuli vähän tämmösiä enemmän tai vähemmän tappioita siinä ennen kuin se alkoi se huippuputki, 63, se kultajuoksu, mikä vaan kesti ja kesti ja kesti. Tää ketju pelasi 62 peliä maajoukkuessa, 142 maalia, 2,3 maalia per peli. Itsessään kun tullaan taas enemmän sille aikakaudelle, niin on tehtiin vaan yhä vähemmän ja vähemmän maaleja. No ihan järkyttävää. Joten otetaan tästä ensimmäiseksi kiinni Benjamin Aleksandroviin, joka oli oikeasti se laituri supertähti, mikä Neuvostoliitolla oli siihen aikaan. Maajoukkuessa 56-68 ja otti ihan siis siksi, koska se pystyi siihen Bobrovin paikan ykkösketjun vasemmasta laidasta. 6 arvokisakultaa. MM-kisojen pistepörssin voitto 1966 ja kaksinkertainen All-Stars vasemmassa laidassa MM-kisoissa IIHF:n Hall of Fame. 161 peliä, 119 maalia. Ja myös Aleksandrov sai oman vertauksensa Rocket Richardiin. Mutta Aleksandrovilla oli kyllä semmoinen juttu, että tämä nyt on vähän... Tämä on hyvin tyypillinen niin kuin verrattavissa nykypäivän venäläisiin laituriin, että se tarvitsi kuitenkin hyvän sentterin. Ja sen se just sai siitä Almetovista. Kun Almetov lähti, niin yhtäkkiä Aleksandrov olikin vähän hukassa. Mutta absoluuttisen skilliä ja 92 harhauttaminen jälkeen kuvastaa kyllä jotain. Mutta taas puolustuspään, that's it. Ja
Aleksandrovilla on tämä koko jengin huonoin kurinalaisuus, ainoa jolla se on alle 80. 75. Yllättävän kuriton pelaaja loppujen lopuksi, vaikka oli niin passiivinen. Se on kyllä mun mielestä vähän yllättänyt mut kaiken kaikkiaan, että mistäs tämmönen nyt sitten johtui. Venäläinen mentaliteetti oli se kyllä ehdoton supertähti kaiken kaikkiaan. Mut täällä puutteet näkyy, 85 kokonaisuus, offensiivisista huikeista luvuista huolimatta. Tässä ei paljon klippejä ole näkynyt vielä näistä pelaajista, mutta uskokaa. Viimeistään 80-luvulle tultaisi hyökkäin, niin alkaa taas tulemaan. Koska ei näiltä ajoilta ole mitään muuta kuin semmoista mustavaa valkoista lumisade-kuvanauhaa, mistä ei saa mitään tolkkua. Joten se sentteri, mistä puhuttiin, Aleksander Almetov, on ihan poikkeuksellinen yksilö Neuvostoliiton jääkiekon historiassa. Maajoukkueessa 1955-67, 5 arvokisakultaa, kaksinkertainen MM-kisojen All-Stars-pelaaja-sentterin tontilla. Mutta Almetov ei ole valittu edes IIHF Hall of Famiin. 107 maaottelua, jossa 75 maalia. Ja ominaisuuksiensa puolesta, kuten noista jo voi vähän veikata, niin Alex Almetov muistetaan sukupolvensa parhaana eurooppalaisena alivoimaspesialistina. Heikosta luistelusta sekä samanlaisen offensiivisen loistokkuuden puuttumisesta, mitä Almetovin laitureilla oli, niin silti täydellisin pelaaja näistä kolmesta. Silloinen päävalmentaja Tarasov niin vertasi Almetovin sijoittumista Wayne Gretzkiin vastaamalla, kirjoittamalla, että oli aina oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Almetov lopetti jo 27-vuotiaana maajoukkueuransa, koska niin teki samaan aikaan myös Loktev, seuraavaksi esiteltävä pelaaja, vaikka Loktev oli 6 vuotta vanhempi. Tämä kuvastaa sitä neuvostoliittolaisen jääkiekkoilun ydintä, eli ketjukoostumuksia. Ja pelaamista yhtenä troikkana, Almetovin mielestä peliä ei enää olisi loistokasta pelata ilman laituria, jonka kanssa oli ehtinyt pelaamaan vuosikymmeneen. Tästä selvänä esimerkkinä peliuransa jatkanut Aleksandrov, joka esiteltiin äsken, joka oli vaikeuksissa pelinsä kanssa yksin jäätyään ja etsien ketjukavereita, jotka vois toimia, mutta ne ei toiminut. Ja Aleksandrovkin ymmärsi lopettaa aika nopeasti. Joten sitten se oikea laita. Konstantin Loktev. Nimi voi kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Katsotaan, mitä muuta mielenkiintoista täältä löytyykään. Maajoukkueessa 1956-66, mutta Loktev osui sille kaikista heikoimmalle ajanjaksolle Neuvostoliiton jääkiekon historiassa ja vaan 3 kultaa. MM-kisojen paras hyökkääjä 1966, eli viimeisissä MM-kisoissa. Pistepörssin voitto 1957, eli ne oli Neuvostoliiton kotikisat, mutta niitä ei Neuvostoliitto voittanut. Se oli kyllä aika kumma juttu, sitä pidettiin. Ne oli niiden ekat kotikisat, ne jyräs niinku... Näytti jyrävää ja huolella, mutta tulikin semmonen yllättävä pettymys loppuun. 2 kertaa myös MM-kisoja All-Starsista. IIHF Hall of Famesta löytyy, toisin kuin Almetov. 113 peliä, 83 maalia. Ja Loktev ominaisuuksiltaan, niin tätä voisi yleismaallisesti sanoa tästä. Loi käsitteen siitä venäläisestä laiturista, joka pystyy selviämään kentällä vain yhden ominaisuuden turvin, te tiedätte sen, harhautustaidot. Siis modernin lätkän kulminaatiopisteeksi voidaan lukea nämä Aleksit Mogilni ja Kovalev. Ja Loktev oli vaan se ensimmäinen kunnon diikkikone, mikä oli olemassa siihen aikaan. Siis niinku ykkösketjun tontilta. Mitä siinä tekemään pituutta 170? Mut niille mitoille yllättävän fyysinen myöskin. Tää on vähän niinku se Starshinov, että se vähän yritti, mutta ei se nyt oikein pystynyt, kun ei sillä oikeesti ollut mitään massaa tai mitään. Yllättävän fyysinen kuitenkin. Myöhemmin valmens Zetskaa, ja kanadalaiset muistaa Loktevin päävalmentajana niistä peleistä, kun Zetskaa vastaan pelasi 70-luvulla tiettyinä aikoina. Mutta se päävalmentajaura, niin se oli kyllä aika heikko loppujen lopuksi. Ja etenkin Loktev muistetaan, että se oli päävalmentajana siinä Zetskan matsissa 1976, jossa neuvostoliittolaiset yritti lähteä karkuun Philly Flyersiin vastaan käydy Super Series-pelissä hallitsevaa Stanley Cup-mestariin vastaan. Ne kusi sen pelin 4-1. Philly Flyers oli liian fyysinen. Ja sen takia ne vähän pettyi.
kyllä tästä huomaa taas tää juttu tässä. Fyysinen peli näillä hyökkäillä, niin ei se nyt oo kauhean kummosta hyvin monilla. Kuitenkin Loktevi aika päävalmentajana oli aika heikkoa, kuten sanoin, ja kaiken kaikkiaan Lokte menetti päävalmentajana sitten maajoukkueessa, vai oliko se apuvalmentajana, niin sekä MM-kullan Tšekkoslovakialle 7-6 että 7-7, jonka jälkeen Viktor Tihonov aloitti yli vuosikymmenen kestäneen valmentajakohansa punakoneen päävalmentajana, eli Lokte oli tämmönen siirtymävaihe, mikä ei ollut niin menestyksekäs loppujen lopuksi. Mut silti pelaajana se oli kyllä skilleinäjä 60-luvulla. Ainakin mitä Euroopasta mahtoi löytyä. Mä nyt poikkesin tossa vähän linjasta, mun piti kyllä ekaksi näyttää tää Loktet ja sitten Almetot, mut mennään nyt näin. Ja siinä on se 60-luvun troikka. Unohdettu troikka. Mut 70-luvulla ja 80-luvulla oli semmoset troikat, mitkä muistetaan kuitenkin parhaiten. Mut siinä välissä, siinä ennen näitä troikkia, niin siinä oli hyvin lyhyen aikaa kasassa semmonen ketju, joka teki 2,4 maalia per peli 27 pelissä, 66 maalia. Mut se oli hyvin lyhyt aika. Se oli semmonen ketju kuin Firsov, Maltsev, Vikulov. Miksi mä oon kasannut tän ketju, vaikka tätä ei muisteta semmosena millosenakaan troikkana, on se, että tässä on kolme pelaajaa, jotka ehdottomasti pitää esitellä tässä videossa. Siis kattokaa nyt noita statseja tossa noin vaan, siis niinku Firsov ja Maltsevin osalta etenkin. Ja Vikulov, no, Vikulov oli se jätkä, jos te muistatte, että te olette kattonut jonkunnäköisen dokumentin siitä ensimmäisestä kerrasta ja yksi niistä hyvin harvoista kerroista, kun Suomi voitti Neuvostoliiton, niin siinä matsissa Vikulov teki molemmat Neuvostoliiton maalit. Näin ihan vaan esimerkkinä. Vikulov pelasi silloin ykkösketjussa. Ja Vikulov pelasi yleensä Firsovin kanssa. Sentterinä oli vaan semmonen ajan kuin Viktor Polupanov, jonka mä kuitenkin karsin jostain syystä tässä videosta. Mä karsin muitakin äijiä, niin kuin Aleksander Jakušev. Jakušev ja Polupanov on varmaan ne parhaimmat äijät, mitkä mä jostain syystä karsin. Ihan vaan siksi, että mä halusin pitää tän 25 pelaajassa. Jakušev olisi kyllä ollut ihan biisti, jos se olisi päässyt NHL:ssä pelaamaan. Mutta Neuvostoliiton maajoukkueessa se soitteli aina sitä kakkosviulua, koska siellä oli ne ykkösketju, mikä oli vaan niin tuhoisa. Mutta itsessään tämä ketju, kun aletaan tästä Vladimir Vikulovista esittelemään, niin maajoukkueessa Vikulov pelasi 1965-1977 voittain 8 arvokisat. MM-kisojen maalipörssin voitto 1972, mutta silti tämä jätkä muistetaan ennemmin roolinsa mukaisesti pelirakentajan. 2 kertaa myös MM-kisojen All-Stars tähdistö kentällisessä. Ja Vikulov ei myöskään ole SIJFn Hall of Fameissa. Silti 195 peliä, 109 maalia maajoukkueessa. Ja pelaajana Vikulov oli poikkeuksellisesti aikaansa nähden laitahyökkäjä, joka ennemmin toimi ketjunsa pelirakentajana. Ja tosta huomataan saman tien, siis huikee kiekon käsittelytaito, siis kaiken kaikkiaan. Sen lisäksi hyvin jäähytön pelaaja, mutta sit se kompensoituu sillä, että tämän fyysinen tarjoaminen niinku peliin oli siis niin kulunut kuin se fraasi on, onkin, niin next to nothing. Ja senpä myötä se ei oikeesti ottanut niitä jäähyjä sitten. Ja yllättävän hyvä sijoittumisessa myös puolustuspäässä. Tää oli tämmönen juttu, mikä nousi täältä, että laiturina siis yllättävästikin niin osasi jopa puolustaa edes jotenkuten siis. Tämä oli kummallinen yllätys tässä. Mut siinä Vikulova. Tää seuraava pelaaja sen sijaan muistetaankin jo vaikka mistä. Aleksander Maltsev. Hyvin pitkä ura maajoukkueessa. 1968-83. Ja 12 arvoturnausvoittoa. Se on jo tässä vaiheessa, kun mennään jo 80-luvulla pelanneisiin, niin se on jo aika paljon. MM-kisojen paras hyökkääjä 3. Pistepörssin voitto 2. 1970 sekä maalit että pisteet. Ja 5 kertaa MM-kisojen tähdistö kentällisessä. Lisäksi Kanada Cupin 1976 tähdistökentällisessä ja IIHF Hall of Famessa.
eniten maaotteluita ikinä Neuvostoliiton paidassa. 321 kappaletta, jossa 213 maalia, mikä myös sekin on aika kova saldo. Harvalla, oliko se nyt sitten, että kauhean monella nyt ei ole enemmän maaotteluita kuin Maltsevilla, mutta semmoisia löytyy myös Raimo Helminen esimerkiksi. Mutta pelaajana Maltsev oli kyllä teknisesti Helmistä kyllä pikkusen edellä. Että ei ole paljon aikaa vastaan väittämistä siinä, etteikö Alex Maltsev ole top 10 taitavimpien pelaajien joukossa ikinä. Aleksander Ovechkinkin on nimennyt juuri Maltsevin lapsuutensa idoliksi. Ja eniten otteluita ja maaleja ikinä Neuvostoliiton paidassa kertoo jotain. Kuitenkin kaikesta taidosta huolimatta pelasi Moskovan Dynamossa, eli ei ZSKA:ssa. Ja tää oli osasyy sille, miksi Maltsev ei ikinä löytänyt kunnollista ketjukoostumusta, ja mä esittelin sen tässä näin. Tää pelasi sentteriä ja sitten oikea laidan tonttia, mutta enemmän oikeeta laitaa kuitenkin. Ja se ei löytänyt sitä semmoista troikkaansa, ultimaalista troikkaansa itselleen maajoukkueessa, mutta toisaalta sen ei tarvinnut. Maltsev hoiti hommat ihan keiden pelaajien kanssa tahansa. Oletteko te ikinä nähneet, kun Pavel Bure yrittää flipata kiekkoa ja osuu suoraan ilmasta siihen ja tehdä maali? Myös Pavel Datsuk on yrittänyt tätä. Tää ei oo mikään Buren keksintö, vaan Maltsev todella teki tällaisen maalin Berliinin Dynamon ja Moskovan Dynamon välisessä ottelussa. Erittäin luova pelaaja. Käytti kaikenlaisia liikkeitä pakkeja vastaan. Ja nyt te huomaatte täältä, että tuolla on 95 ketteryys. Tää oli siis niinku semmonen illusive. Sitten ei vaan saanut mitään otetta tästä Maltsevista. Siis tekis pinoraamoja täydestä vauhdista. Niin kyllä siitä nyt pitää jo kyllä joku Patrick Kane-tasoinen ketteryys sinne pikkuhiljaa. Ja siis todella skillia sitten myöskin, kuten Vikulov, niin ei ottanut paljon jäähyä, mutta taas fyysisyys, puolustus, blö, kompensoituu sillä, että siellä on kiekon käsittelystä 294. Eniten maaleja ja pelejä Neuvostoliiton paidassa. Mut siinä missä Maltsev oli jotain, niin siinä tää seuraava äijä otti senkin kyllä siis ihan uudelle tasolle. Anatoli Firsov. Voisin puhua tästä vaikka kuin pitkään. Anatoli Firsov koki 60-luvun loppupuolella kovimman piikin, mitä Neuvostoliiton lätkässä yksilönä kukaan ikinä saavutti kenttäpelaajana. Maajoukkueessa 62-72, eli vaan sen 10 vuotta, joiden aikana 8 kultaa, mistä vaan, mitä ikinä milloinkaan. MM-kisojen paras hyökkääjä 4 kertaa, tai siis arvokisoissa myös, koska 64 ja 68 lasketaan MM-kisoissa, koska se oli välivuosi ja se oli vaan olympialaisissa. 5 kertaa All-Starsissa. Sekä maalipörssin ja pistepörssin voitto 4 kertaa. Ja kaikki samoissa kisoissa. 66, 67, 68, 69. Ihan käsittämätöntä. 166 peliä, 134 maalia. Ja kasa syöttöpisteitä päälle vielä. IIHF Hall of Fameissa. Ja Firsovin uran huipulla kukaan ei voinut pysäyttää tätä ehkä kaikkien aikojen parasta sniperia Neuvostoliiton jääkiekossa. Siis ihan mitä Bobrov oli, ja ajatellen vuoden 1972 Summit-sirjessiä, niin kanalaiset vetää, just mä sanoin tänne, että vetäisi jatkuvasti argumenttina esiin, että Bobby Orr ja Bobby Hulli ei pelannut siellä, mutta niin ei Firsovkaan. Ja se jos mikä on sääli, että Firsov ei päässyt ikinä pelaa NHL-pelaajia vastaan. Vaikka 1968 Firsovin kerrottiin vuosikymmeniä myöhemmin neuvotelleen. Ja kerrottiin olevan niin hyvä, että se neuvotteli Los Angeles Kingsin kanssa loikkaamisesta Amerikkaan. Jos ei nyt ensinnäkin lähdetään siitä, että tämän Firsovin kanssa, että keiden 4 pelaajan numerot Neuvostoliiton maajoukkuessa oli jäädytetty, niin ne oli 9. Bobrov, 17 Harlamov, 20 Tretjak ja Firsov. Joten kyseessä on siis top 4 pelaaja ikinä, siis pelkästään legendaarisuudessa. Vain Harlamovin numeron jäädytys säilytettiin myös modernin Venäjän maajoukkuessa.
kaikki Firsovin hyökkäyskalustossa oli absoluuttista eliittiä. Niin luistelu, laukominen kuin kiekon käsittely. Ja lisäksi luki peli hyökkäyspäässä, niin kuin kun on joku Brett Hulli, niin Firsovkin oli aina oikeassa paikassa oikein odottaa sitä syöttöä. Ja lisäksi neuvostoliittolaiseksi hyökkäjäksi Firsov oli aika vahva. Ei paljon kiloja löytynyt, mutta ne oli kaikki lihasta, siis kaikesta huolimatta. Firsov oli aika vahvakin pelaaja. Valmentaja Anatoli Tarasovin tarinoissa, niin Firsov kuvataan kuin kunnon teräsmies. Pidellen kokonaista autoa ilmassa monta minuuttia yhdellä kädellä ja jaloilla. Ja sit sen jälkeen mennyt pelaa tennistä murtuneella kädellä, kun ei mitään. Näitä tarinoita Firsovista riittää, että kunnon yli-ihminen suorastaan. Sitä se kyllä lätkäpelaajana 60-luvun lopussa oli kansainvälisillä tantereilla. Myös Firsov vuorotteli sentterin ja vasemmanlaidan tontilla. Ja se oli raitti vasemmassa laidassa. Niin se, että se oli niinku off-wingissä, niin se oli kyllä jo yksi semmonen hullu etu sille. Mut siis toi veto on paras täältä. Kovin lämäri, tarkin lämäri, ihan siis mitä ikinä sieltä löytyykään, niin joo. Firsov hoiti sen homman. Siis älyttömän laaja laukaisurepertuari. Se oli poikkeuksista siihen aikaan. Siis siltä löytyi valelaukaukset, kovat lämärit, rystyt. Mitä vaan. Ja sitten se kikkailu vielä, että se on, tulee just Firsovista se, että no, pidetään sitä kiekkoa tuossa selkeästi niin kuin edellä silleen, kun te tiedätte, jos te olette vaikka jossain ulkojäällä kiihdyttänyt, niin te tökkäätte sen kiekon eteen siitä niin ja näin ollen. Ja Firsov käytti ensimmäisen semmoista taktiikkaa, että se jaloilla käytti sitä kiekkoa, jaloissa, jalkakikat. Itsessään niin kuin sanotaan, että Firsov keksi kaiken näköiset jalkakikat, mitä lätkästä voi löytää, niin joo. Ja siis ihan täys biisti kaiken kaikkiaan. Ja tää oli se niin sanottujen ulkopuolelle jätettyjen kentällinen, josta löytyi enemmänkin yksilöitä. Mut sit tullaan siihen 70-luvun oikeeseen troikkaan. Siihen kentälliseen, mikä teki eniten maaleja kentällisenä ikinä. 448 maalia. Siis sen niinku siis yksi kentällinen kuitenkin niin monen vuoden aikana loppujen lopuksi. Mut siis silti. Niin monta peliä. 207 peliä, 448 maalia. Vielä silti 2,2 maalia per peli. Maalit tässä kentällisessä meni. Valeri Harlamov, 135. Vladimir Petrov, 154. Ja Boris Mihailov, 159. Eli loppujen lopuksi, mitäs kummaa? Harlamov teki vähiten maaleja. Mutta ei sen tarvinnut. Se oli niin hyvä syöttääkin vielä siihen päälle. Mut Boris Mihailovista aloitetaan, kun tää ketju itsessään oli kasassa hyvin pitkälle. 1968-1980, 12 vuoden ajan siis. Ja Mihailov ensimmäisenä maajoukkueura oli muuten sama, mutta alkoi vielä vuotta aikaisemmin, 1967. 10 arvokisavoittoa. MM-kisojen paras hyökkääjä kahdesti. Ja vielä sen lisäksi nimettiin MVP:ksi 1979 Challenge Cupissa, jossa Neuvostoliitto kohtasi NHL All-Starsin. Kaksinkertainen All-Star-pelaaja. Pistepörssin voitto MM-kisoissa 1974 ja maalipörssin voitto MM-kisoissa 1977 ja 8. 288 peliä, 207 maalia ja eniten pisteitä MM-kisojen historiassa. Mihailovilla oli poikkeuksellisesti hyvin pohjois-amerikkalainen lähestymistapa pelaa lätkää. Se oli kuin Phil Esposito laiturina. Aina B-pisteiden välissä. Ja Mihailov oli aina ensimmäisenä mukana kulmaväännöissä. Ei kuitenkaan pelkästään sen takia, vaan työmoraalisen vuoksi oli vuosia maajoukkueen kapteenina. Mihailovin luistelu- ja kiekon käsittelytaidot eivät ole ihan sieltä historian parhaimmasta päästä tai verrattavissa Harlamoviin tai Petroviin. Mut silti se teki eniten maaleja niistä. Nyt voitte kuvitella tässä, että 175-senttinen huikea maaliedus pelaaja. Niin kyllä,
ohjauksia tuli, reaktiotaidot ja tommoseksi pieneksi äijäksi niin yllättävän fyysinen. Ja Mihailov oli se viimeinen neljäs pelaaja, jolla on 9-5 paineensietokyky. Joten sitten meillä on lopulta tämä äijä, mitä ehkä jotkut on jo odottanut tässä ja jotkut on jo ehkä saattanut vähän kuulla aikaisemminkin, ja se on Valeri Harlamov. Äijä on ihan absoluuttinen legenda. Ja niin se pitäisi ollakin. Maajoukkueessa 68-81, eli vuoden vielä jatko myöhempään näin ajallisesti kuin Mihailov. Ja myös 10 arvokisakultaa. Paras hyökkääjä 1976 MM-kisoissa. All-Stars-valintoja 3. Sen lisäksi Sapporon olympialaisissa 1972 Harlamov oli uransa kaiken kaikkiaan huipulla. Se johtuu tietysti siitä, mitä mä kohta tuun sanomaan tuosta erästä Bobby Clarkista, mutta piste- ja maalipörssin voittaja 1972 olympialaisissa. Kuuluu IIHF Hall of Fameen, on tehnyt toisiksi eniten pisteitä MM-kisojen historiassa. Vai oliko se neljänneksi niitä hetkineen? Kumpi oli tehnyt neljänneksi toisiksi niitä, Harlamov vai Petra? No kuitenkin, nämä kolme äijää on se, joilla on 1, 2 ja 4 MM-kisojen piste rankingisikin. Ja myöskin Harlamov on niin legendaarinen, että Tretjakin ja Fetisovin tavoin paikka löytyy myös Hockey Hall of Famessa. Paikka Tretjakin tavoin ei ikinä pelannut peliäkään NHL. Lisättiin sinne 2005. Valitettavasti kuitenkin vuosia jo kuoleman jälkeen. Valeri Harlamov on venäläisen taidon ruumiillistava. Harlamovin taitovarasto oli ehkä laajempi kuin kenelläkään ikinä, mutta sitä ei ikinä saatu selkeästi todistaa. Eurooppalaiset asiantuntijat kuvailee Harlamovia semmoiseksi Mike Bossin ja Pavel Buren yhdistelmäksi. Kun NHL-joukkueet lähti 70-luvulla pelaamaan Zetaskovaata tai maajoukkueita vastaan, niin Harlamov oli aina ykköskohde likaisille taklauksille. Ja surullisen kuuluisa Bobby Clarkin kirveenisku. Siinä se Samitsiiri siis 1972. Siis se kuvastus sitä, että kun ne neuvostoliittolaiset olikin siinä sarjassa niin hyviä, niin sit siitä tulikin sodankäyntiä niille kanadalaisille. Harlamov vielä senkin jälkeen pelas 8 pelissä, mutta eihän se pystynyt tekemään mitään vaikutusta siitä. Ja Harlamov oli silloin vielä nuori pelaaja, vasta nousussa. Alkuvuodesta siinä samana vuotena se oli olympialaisissa noussut yksilönä ennen näkemättömälle tasolle. Yksissä kisoissa. Firsov oli ollut huikealla tasolla monta vuotta putkeen 60-luvun lopulla. Ja Harlamov näytti, että se voisi pystyä siihen vielä monta vuotta. Mutta sille tasolle Harlamov ei enää ikinä oikeastaan noussut. Aina hieman puolikuntaisena, pääasiassa just se iskun seurauksena. Niin se oli kuitenkin se jengin taitavi hyökkäjä läpi sen vuosikymmenen. Olennaisena osana Harlamovin legendaarisuutta on se traaginen kohtalo, eli auto-onnettomuudessa saatuihin vammoihin kuoleminen kesken peliuran 33-vuotiaana. Ehkä se ollut edes ensimmäinen kolari. 7-6 tapahtuneesta Harlamov onnistui vielä vastoin odotuksia kuntouttamaan itsensä. Tapahtuneen seurauksena kukaan muu kuin Harlamovin poika Alexander niin ei ole käyttänyt hänen pelinumeroaan 17 Zetaskoassa tai Venäjän maajoukkuessa sen jälkeen. Tuleeko mieleen venäläisiä pelaajia, joilla on pelinumero 17 käytössä? Kyllä, Ilja Kovalchuk vaihtaa sen 71 maajoukkuepeleihin. Ja Jevgeni Malkin vaihtaa 71 numeroon 11 maajoukkuepeleihin. Joka siis on myös Anatoli Firsovin perue. Yksi KHL 4 divisioonasta on myös niin kuin Bobrovin tapaa niin nimetty Harlamov divisioonaksi. Ja mun ei tarvii tästä sen enempää sanoa kuin että anti olla. Tällä ketjulla oli kuitenkin sentteri ja sen nimi oli Vladimir Petrov. Maajoukkuessa 68-81. Yksi kultaa enemmän kuin kahdella aikaisemmalla ketjukaverilla. 11 kultaa, 4 All-Stars-valintaa ja 3-kertainen MM-kisojen pistepörssin voittaja. Siinä kirsikkana kakun päällä. 1973 Neuvostoliiton kotikisat, jossa missään muissa kisoissa
ikinä ei ole nähty yhtä dominoivampaa joukkuetta. 1973 siis myös maali voitto, maalipörssin voitto ja MM-kisojen yksien kisojen pisteennätys käsittämättömällä tehoilla 18 plus 16, 34 pistettä 10 pelissä. Modernin ajan ennätys on Danny Heatlin 20 pistettä. 20. Petrov 34. IHF Hall of Famessa. Ja viimeinen pelaaja, joka teki Neuvostoliiton Superliigassa yli 50 maalia yhdellä kaudella, siis se on mahdollista oikeasti. Ja teki sen vuonna 1970. Ennen Samitsirissiä Petrov ei ollut tarvinnut esittää sen kummempia puolustuspään taitoja. Et se tiedettiin siitä, että sillä on järkyttävä lämäri. Ja se on tosi niinku sentterinomaisen, se on iso, vahva pelaaja. No siihen aikaan sitä 83 luokiteltiin isoksi. Sen lisäksi kiekon käsittely oli sitä taitoa, mitä klassisilla venäläisillä sentterillä pitää olla. Ja sit se on hyvä aloituksessa, se tiedettiin. Mut siinä Samitsirisistä niin Petrovista kuoriutui yllättäen Neuvostoliiton paras puolustava hyökkäjä. Ja Petrov oli aikansa täydellisin neuvostoliittolainen keskushyökkäjä. Yllättävän fyysinenkin, kuten sanottuu vielä. Mut se puolustuspeli oli näihin ketjukavereihin nähden kyllä siis yksi taso ylöspäin. Kanadan kärkihyökkäjien vaikutuksesta se aika lailla johtui. Siellä oli Kanadalla oli Phil Esposito, ei se nyt mikään puolustusnero ollut, mutta Bobby Clark oli etenkin puolustusnero. Ja sillä oli tapana vähän pimentää näitä Neuvostoliiton hyökkäjiä, niin Petrov yritti tehdä sitä samaa. Ja kuten siitä lopputuloksesta tiedetään, niin aika hyvin se loppujen lopuksi onnistui sitten. Ja se oli 70-luvun superketju, mikä oli tehokkain kentällinen ikinä. Mutta kun nykypäivän vaikutuksesta se tuppaa menee siihen, että mitkä on tapahtunut lähempänä nykypäivää, niin niitä muistetaan paremmin ja niitä on pystytty taltioimaan paremmin. Niin sen takia nimenomaan siitä 80-luvun kentällisestä löytyy paljon enemmän kuvamateriaalia, paljon enemmän tietoa ja sen takia sitä silti useimmat sanoo, että se olisi se kovin ketju ikinä. Mun mielestä se on tää 70-luvun kentällinen, mutta yleisesti, mitä ainakin Pohjois-Amerikassa ajatellaan, niin tää ei ollut pelkkä kentällinen. Tää oli viisikko. KLM, Krutov, Larionov, Makarov. Makarov, Larionov, Krutov. Kikisom i Kasatonom. Andra perioden blir deras nästan helt och hållet. Redan i första minuten bjuder Igor Larionov på det här. Rena cirkus. Det infaller Makarov. Ja, det är elegant. 4 mot 5. 181 peliä, 276 maalia ja 1,5 maalia per peli aikakaudella, jolloin niitä ei tullut läheskään niin paljon kuin aikaisemmin. Tackar Tornberg. Joo, tycker också väldigt synd om Reinhold. On ingen lätt uppgift. Maalimäärät selkeät. Krutov 96, Larionov 71, Makarov 109. Laiturit selkeästi eniten ja Makarov eniten. Vasemmassa laidassa semmoinen kuin Vladimir Krutov. Maajoukkueura 1980-89. 8 arvokisavoittoa. MM-kisojen paras hyökkääjä kahdesti peräkkäisinä vuosina 86 ja 87. His facial expressions and goal gestures have made history as the ultimate in discreetness. Tämä ketju todellakin, oikeastaan melkein kaikki nämä pelaajat, mutta varsinkin Krutov, oli selkeästi uransa huipulla just silloin 86-87, kantaen sen aina Kanadan kappiin 87 Kanadan NHL-tähtiä vastaan, jossa valittiin Gretzkin ja Lemieux'n ohella turnauksen tähdistökentälliseen vasemman laidan tontille. Yhteensä 4 kertaa MM-kisoissa All-Starsissa. Kuuluu IHF Hall of Famiin
ja voitti MM-kisojen maali ja pistepörssin 87 ja pisteet 88 olympialaisissa. 254 maaottelua, 150 maalia. Ja Vladimir Krutov pelaajana on luultavasti pienin pelaaja jääkiekon historiassa, joka kulki lempinimellä Tankki. NHL-visiitti meni puolikuntoisena ja ylipainoisena. Aina matsin jälkeenkin tien kulkien suoraan mäkkäriin. After just one season in the NHL, he came via Switzerland to the Swedish minor leagues in the small city of Östersund. Att han är på lite för hög nivå kanske för den hockey som spelar i division 2. Han är för snabb i tanke och handling och alla gånger så hinner lagkamraterna med. Loistonsa päivinä Vladimir Krutov oli maailman vaarallisin vasenlaitahyökkääjä. Jos hän ei harhauttamalla päässyt puolustajasta läpi, niin sitten pelkällä luistelulla tai voimalla, vaikka mittaa oli paljolti alle sen ajan keskiarvon, neuvostopelaajaksi yllättävän vahva ja nopea. Krutov ei näyttänyt kovin atleettiselta omaksuen kaksoisleuan uransa huipullakin. Ehkä se vaan johtui siitä niskarakenteesta ja muusta, mutta Krutov tuntukin olevan parhaimmillaan pienessä kaukalossa. Kuten NHL-pelaaja vastaan sekä 1988 Calgaryn olympialaisissa. Calgaryn olympialaisissa pelattiin pienessä kaukalossa ja Krutov oli paras pistemies 1984 Kanada Cupissa sekä 1988 olympialaisissa. Kolmanneksi eniten pisteitä Kanada Cupin historiassa, niin Makarovin ja Gretzkin jälkeen, niin se nyt kuvastaa jo jotain. Oikeassa laidassa Sergei Makarov. Jotkut on odottanut tätä äijältä sitä videon ajan, ja nyt se tuli, nyt se tuli. Maajoukkueura vähän pitempi kuin näillä muilla, itse asiassa paljonkin. 1978-91 oli aika lailla pidempää siellä, koska tää oli vaan niin skilli tää. Ja 11 arvokisavoittoa. 2 kertaa MM-kisojen paras hyökkäjä. 8 kertaa All-Star kentällisessä. Ja 3-kertainen pistepörssin voittaja. 1983 myös maaleissa. Ja 1979 jo maaleissa erikseen. Ja kaiken sen lisäksi siirtyi NHL:ään 31-vuotiaana. Onko se 30-vuotiaana, mutta kuitenkin. Ehkä toi meni vähän pieneen toi syntymäaika tossa, mutta Calgary riveihin. Hallitsevan Stanley Cup-mestari riveihin. Can make the goal from over anytime. Score more goals than anybody in our hockey history. Voitti Calder Trophyn NHL:n parhaana tulokkaana, elikkä sopeutui parhaiten NHL-meininkeihin, vaikka oli paljon vanhempi, mitä Larionov vielä siinä vaiheessakin vielä, kun se siirtyi. 86% NHL-tulokaskaudella, ikää 30+. 315 maaottelua, 189 maalia. Ja ei siinä, että vielä olisi IIHF Hall of Famous, vaan valittiin myös IIHF:n vuosisadan tähdistökentälliseen. Pelaajana Makarov oli ihan täys polkukone. Teknisesti siis myös niistä taitavimmista, mitä Venäjältä löytyy, ja sehän on taas aika paljon sanottu. Veivas täydestä vauhdista, se oli tämä Makarovin, mitä se pystyi. Se pystyi tekemään kaiken näköistä täydessä vauhdissa. Ja kun se vauhti oli vielä kova, niin se vielä siihen päälle lisänä. Muuten kuitenkin aika tyypillinen laituri loppujen lopuksi. Ja näin on enää yksi pelaaja jäljellä. 11, Igor Larionov. Ja jollakin tavalla oikeutetusti. Se on ketjun paras kokonaisuuksinen pelaaja, koska puolustus. No kattokaa nyt, minkälaisen eron se ottaa ensinnäkin siinä. Igor Larionovin maajoukkueura Neuvostoliiton paidassa ulottuu vuodesta 81 vuoteen 89 voittaen 7 arvokisakultaa. Nicknamed the Professor, he looked small, almost slender, but was always physically very strong, tough and resilient. Like all good playmakers, he let his teammates do most of the scoring. But given the chance, he knew full well how to put away the puck. Ja Larionov siis aloitti myös maajoukkueen kaikista myöhemmin. Ja sen takia se ketju pääsi muodostumaan, se lopullinen KLM-ketju 81 vasta, kun Larionov tuli messiin. 2 MM-kisojen All-Star-valintaa.
kiinni, mutta... Ei voittanut piste- tai maalipörssejä, mutta syöttöpörssejä, kyllä niitä, kyllä sitten ehdottomasti. Tasan 200 peliä ja 77 maalia silti, vaikka rooli on niinku se, kaikista selkeimmiten pelirakentaja, mitä neuvostoliitolaiset jääkiekkoiset löytyy, siis niin selkeä pelirakentaja. Heikoin lämärin voima ainakin ja semmoista muuta, mutta ihan hyvä snaippi loppujen lopuksi. Ja sitten etenkin syöttäminen 94, sit pakko pistää. Sen lisäksi, että IHF Hockey Hall of Fameissa, niin lisättiin Tretjakin, Harlamovin ja Fetisovin ohella myös Hockey Hall of Fameen vuonna 2008. Larionov, Fetisov ja Kanadalta Joe Sakic ja Scott Niedermayer kuuluu kaikista eniten voittaneiden pelaajien joukkoon jääkiekkohistoriassa. Heille kuuluu ainakin yksi seuraavista. Olympiakulta, MM-kulta, nuorten MM-kulta, Kanada Cupin voitto tai World Cupin voitto sekä Stanley Cup voitto. Ja näistä ainoana sitten Niedermayerilla on myös Memorial Cupin voitto, mutta Larionovilla sekä Fetisovilla on sitten kaikennäköisiä muita voittoja siihen päälle. Ja se asia, missä Igor Larionov oli Neuvostoliiton jääkiekossa kaikkien aikojen paras, oli nimenomaan se syöttötaito. Oli mukana Fetisovin kanssa ratkomassa politiikkaa, mistä puhuttiin aiemmin videoissa. Olisi kannattanut varmaan puhua enemmänkin, mutta mä halusin keskittyä enemmän näihin pelaajiin, eikä siihen politiikkaan. Mutta kaiken kaikkiaan ajateltiin jo 80-luvulla toiseksi parhaaksi pelirakentajaksi maailmassa. Tiedätte kyllä kenen jälkeen. Ja sitten myöhemminkin. Larionovin peliäly oli myös älyä ihan koulun penkillä sen lisäksi. Juuri sen takia Larionov ymmärsi, miten tärkeää on taistella kommunistista järjestelmää vastaan. Ja nykyään Larionov johtaa kokonaista pelaaja-agenttikeskittymää ja se asiakkaina on monet nykypäivän NHL-pelaajat. Mut sit vielä. Nuorin pelaaja näistä kaikista 25 lähti NHL:ään nuorimpana näistä esiteltävistä, koska se pystyi, koska se oli syntynyt 1960, itse asiassa vielä vuoden lopussa. Että. Ja sitten pelasi vielä vuoteen 2004 asti, joten se tarkoittaa sitä, että kun katsotaan noita statseja kohta ja mitä tossa näkyy, niin Larionov on tarkimmiten tehty näistä kaikista, koska se on ainoa pelaaja näistä kaikista tämän videon pelaajista, joihin mä oon saanut käyttää statseja vanhoista NR:istä NHL 2002 ja 3 ja 4. Vancouverissa ihan siinä alussa niin Igor Larionov center. Vancouver a playmaker. Larionov näytti ensitahdit Pavel Burelle NHL:ssä ja myöhemmin Detroitissa monille muille. Olen vuosia koko liigan vanhin pelaaja. Siis se lopetti niinku vasta 2004, se on 43-vuotias suunnilleen, oliko se 44-vuotias siihen aikaan, no se eläinen vielä, mutta oli moni vuosi liigan vanhin pelaaja vihdoin eläköityen 2004 Detroitissa 1990-luvulla Larionov löysi maan miehiensä kanssa, niin näiden näijien kanssa se löysi sen, mitä hän ja Fetisov oli aina halunneet sieltä koti-Venäjällä Tihonovin kahleissa saavuttaa. He ja Fedorov, Koslov ja Konstantinov sekä menestyivät, että olivat vapaita, mikä ei neuvostoliittolaisessa totaalibyrokraattisessa järjestelmässä vaan ollut realismi. Larionov pääsi ensimmäisenä venäläisenä kolminkertaiseksi Stanley Cup-mestariksi. Muiden ohella siinä vielä. Olihan siellä Fedorovin muita vielä. Mutta kaiken kaikkiaan NHL-uralla mitattuna niin Larionov menestyi parhaiten niistä, jotka teki ees jonkunlaisen semmoisen kunnollisen uran jo Neuvostoliiton maajoukkueessa myöhemmin. Totta kai Pavel Burelo joku 20 hassua peliä Neuvostoliiton maajoukkueessa, niin kuin Fedorovilla ja näillä muilla, mutta Igor Larionovilla niitä oli 200. Ja se silti voitti 3 Stanley Cupia. Olen vielä isossa tärkeässä roolissa niissä. Ja mitä muuta kuin pelirakentajan ominaisuuksista, niin Larionov oli myös semmonen elusive player. Vähän niinku Gretzky ja sit aiemmin se Petrov, mikä mainittiin tossa. Mutta siis taas ei se Larionovin taklaaminen oli tyyliin 50 niissä vanhoissa NR:issä, että nyt se pyöristyy siihen pelailoon, eli hikiseen 70.
Ja puolustus, varsinkin toi puolustustietoisuus, se on kaivettu ihan Selektrofi-äänestyksistä. Että semmosilta se näytti, että Larionov oli kuitenkin siellä Selektrofi-äänestyksissä jatkuvasti, ja se meinaa sitä, että kyllähän se puolustustietoisuus on silloin aika hyvä. Ja nimenomaan se sijoittuminen, että ei tommosella varrella ja tommosella kropalla kauheasti oteta kiekkoja pois, mutta hyvin se pystyy, ja sen takia tasapaino on 85, koska ihmeellisen jotenkin tää äijä vaan jakso pysyy poissa niistä kaikista pahimmista taklauksista, niinku Gretzkikin. Yllättävän paljon yhteensattumia Gretzkin kanssa täällä, kyllä. Vaikka Gretzki nyt ehkä kaikessa muissa paitsi puolustustietoisuudessa, niin on kyllä varmaan parempi, mutta... No joo, on toi fyysisyyskin aika lailla samalla tasolla, mutta... Se oli siinä. Mä näytin teille 25 loistavaa legendapelaajaa, joista ette varmaan aikaisemmin tiennyt paljon mitään. Ja nyt sen jälkeen, kun nämä kaikki muut äijät täällä oli tehty, ja nämä kaikki on perätysten täällä esillä, niin koska toi määritetty joukkue on todellakin Venäjä, niin se meinaa sitä, että sieltä tulee myöskin jonkunlainen joukkue löytymä, mutta mä en tuu pelaa sille. Ja kun kansainvälisen mennään tänne Venäjälle, niin on täällä aika lailla samannäköiset ketjut, mitä täällä pitäisi ollakin. Mitä niissä dioissa oli. 60-luvun kentällisen mä oon näköjään vähän scratchannut täältä pois, mutta maalivahdit niinku pitäis. Ja puolustus täällä. Pervuihin luonnollisesti poissa ja vuosikymmenien mukaan nämä meni ykkösessä 80, kakkosessa 70, kolmosessa 60. Ja tässä oli käytännössä se, mitä mun piti täällä sanoa. Mut tarina jatkuu vielä ihan pikkasen verran. Sen jälkeisellä ajanjaksolla, kun Neuvostoliittoa ei enää ollut. Se vaan jotenkin tuntuu semmoiselta isolta maailmanhistorialliselta tapahtumalta, että miksi mä tykkään historiasta niin paljon, että semmoset suuret tapahtumat tässä ihan lähiaikoin maailmanhistoriassa nostattaa semmosia kovia tunteita, niinku Berliinin muurin kaatuminen ja Neuvostoliiton hajoaminen. Ne on jotenkin semmosia niin mullistavia asioita ihan tässä lähihistoriassa. Ja mitä tää meinas sitten näitten tulevien venäläisten kiekkotähtien kanssa se, että ne pääskin nyt lähtee. Heitä ei oo enää velvoitettu pysymään kotimaassaan väkisin, pakotettuina pelaamaan kiekkoleireillä ja näin ollen. Don Cherry oli tätä mieltä, kun venäläiset ekaa kertaa alkoi vähän niin kuin valloittaa NHL ja muiden eurooppalaisten kanssa, että olen siinä näitä tsekkoslovakialaisiakin ja sitten tsekkejä ja slovakkejakin alkoi tulee nyt pikkuhiljaa sinne ihan ilman näitä loikkareiden arvonimiä. Annen, minun mielestä se on arvonimi, kyllä. You know, I was gonna come on here and be a good guy, you know, write the first show, don't talk about the Russians and, you know, and all that stuff, and be, oh, you know, I go, oh, well, let them come over here. No way! I don't want them here! The players don't want them here, and you're gonna be sorry they're over here. Ja tietysti se johti siihen tätä näitten Fetisovin ja Larionovin kanssa, se mitä mä kerron tästä Detroitista 96, ja miten symbolistista se on, että Detroit Red Wings, punasiivet, oli sitten se joukkue, mikä otti eniten, ja tämän koko viisikon voimin sitten siitä neuvostoliittolaisesta kiekko-opista, kun ei... Eile heille asetettu semmosia rajoitteita, ja siksi he nyt pääs vanhoilla päivillään nauttimaan pelistä vielä ihan uusilla ulottuvuuksilla. Ja tietysti tää tapahtunut sitten johti siihen, että satoja pelaajia on varattu, KHL on tehnyt nyt oman osansa. Ja näin, tämän videon yhteenvetona voisi kysyä, että miksi tällaista ei voi enää ikinä käydä? Miksi tämän tasoisia pelaajia, varsinkin täällä hyökkäyksessä, nämä troikat, mitkä muistetaan semmosesta ilmiömäisestä pelistä, mitä ne esitti kentällä, niin miksi tämmöistä ei voi enää ikinä tulla toteen? Että miksi ne klassiset Canada Cupit ja Summit Seriesit ja Super Series, 1987 Canada Cup
on yleisesti tunnustettu, kun Gretzky ja Lemieux pelasi samassa ketjussa, samassa jengissä ainoata kertaa ikinä. Ja Neuvostoliitolla oli tämä koko KLM-ketju uransa huipulla siellä. Ja miten ne finaalit, ne paras kolmesta finaalit ratkesi kaikki 6-5 lukemin maalin erolla. Niin miten niitä niinku, ne on yleisesti sanotaan, että se on parasta lätkää, mitä on ikinä pelattu. Et sit on kyllä aika vaikea lähteä enää parantaa. Ja just sen takia tätä ei voi enää ikinä tapahtua. Koska sitä järjestelmää ei onneksi enää ole olemassa, joka loi tämän joukkueen ja kaikki nämä pelaajat, mitä täällä on. Jos se todellakin olisi päästetty nämä 60- ja 70-luvun äijät pelaa NHL:ssä, niin ei se olisi ollut enää semmoista samanlaista toimintaa. Just Krutovin kanssakin, mikä on se yleisin selitys sille, että miksi hän epäonnistui kaikista pahiten siellä, oli se, että sillä olikin yhtäkkiä vapauksia tehdä jotain. Aiemmin se systeemi oli kontrolloinut niin täysin sen, että mitä tulisi tehdä. Ja kaikki oli niin organisoitua elämässä ylipäätänsä. Ei ollut mitään muuta kuin kiekkoleirit, treenit ja pelit. Ja se oli siinä. Ja yhtäkkiä kun on vapaus markkinatalouden maassa tehdä mitä halajaa ja rahaa tulee, niin yhtäkkiä siinä vaan katosi jotain. Olisiko se sama kohtalo ollut näillä muillakin? En tiedä, mutta nämä on legendoja. Ja se on nimenomaan se syy, miksi näiltä ei voida ottaa niiden arvovaltaa pois. Joten toivottavasti tämän erittäin kattavan legendavideon päätteeksi pystytte samaistumaan siihen ajatukseen, että todella tiedätte nyt enemmän. Ja se tunne voi olla yllättävän vapautta. Remo täällä ja mä halusin tehdä tämän videon jo silloin, kun mä perustin tämän kanavan, mutta kuten huomaatte, niin siihen ei vaan mitenkään riittänyt aikaisemmin motivaatio, koska siis tää oli vaan niin helvetinmoinen urakka. Mut on se sen arvosta, jos tän tubeen saa ilman tekijänoikeusjuttuja, niin sit se on selikuisesti, niin se on sit ihan jees. Näkemiin tältä erää ja ei siinä sen enempää.